Ei, tultiin salille ja Juho on Jussin poika. Morjesta Juho. Juho reenaa tänään Jussi, se oliko ritapäivä? Ritapohti. Mä äkkiä niin kun, mä sitten päästä lämpi tietysti teidän reenityylistä, niin käännettekö tuota erikoistekniikoita? No oikeastaan mä oon lähtenyt Jussin mukaan niin harjoittelemaan niitä, mitä Jussi on käynyt opettelemassa, niin on nämä tosi hyviä ollut, mitä mä tehty. Joo. No. On mitä tehty. Joo. Hyvä. Onko kisatauko tehty? Vähän on miettinyt, että vuosi tai kaksi, niin viimeistä. Jussikin on tuota harjoitelinjaa, että se on vähän parempi. Kyllä se näköjään on parempi kuin harjoitelinen kuin Jussilla. Mutta ei miten mitä puhetta, minkä hän lämmittelee, niin otetaan vähän reenistä videota. Thank you.
meidän ottaa tässä vielä. Äijä alkaa tiukkumaan. Ei ole niinku meitä tämmösiä pulloja. Niin. Että rinta kunnolla ulos ja saat sen supistettua paremmin. Mä jää käyks silleen vähän eteen koukkuun. Ja aivan näin. Eikö mä oon reenattu nyt rintaa? Mm. Mä reenataan pohkeita rintapäivänä kaksi reisipäivää, niin ei jaksa pommeita. Hyvä. Mä oon ottanut niinku reissiin. Reisoutessa. Joo, pikkusen kautta. Jos ottaa siis sun blogiin sitten joku jalkareeni hyvä semmonen, mä tuun kattoon kanssa. Poseeraamisesta. 82 nuortenkin se oli, kun valmis saatu, niin poseeras puoli vuotta joka päivä. Et sieltä tulee se rutiini. Ja Jussin blogi löytyy sieltä mnation.fi, eli m-nation.fi. Sinun tulee se kaikkia Jussin reenejä ja se voi seurata miten dietti etenee ja kaikkea mahdollista. Vanhoja kuvia ja kaikkia kivaa. Kiertäkää vaan kaikki sivulta. Takkaa. Toinen sivu. Ja eestä. Tuppa haluksi. Leviä sen eikä.
rintasivulta. Duplauks takka. Leviä se leikä. Ajetään sivulta. Ja vatsaa reisi. Piru, sehän on tiukka säätä. Ja most muscular. Hyvin vetää juoksi. Loistavaa.